Jaa, pitäisiköhän se vähän uutta videotakin kuvailla, kun tuo tilaajamääräkin nyt kasvoo, kun tuo metsämani nyt avasi tuon pakettinsa, minkä sille tuli lähetettyä, niin hän sitten vähän sen niin mainosti tätä meikäläisen kanavaa. Kiitoksia vain hänelle ja kiitoksia myös uusille tilaajille. Kuottavissa nyt tilauksen tämän meikäläisen kanavan. Ja joo. Mä ajattelin, että voitaisiin vähän höpistä näissä moottorisahoissa, mitä mulla tuossa nyt on, että mä hommasin tuon Husqvarnan vähän reilu viikko sitten, että tuon Steelin kaveriksi, että tuo Steeli on nyt ollut sen puolitoista vuotta, noin. Ja tuota niin. Sen takia vähän toista sahaa, että tuo Steelis meinaa tehot loppua, kun se on 193. Tuo kevyt saha, eli tuo on tuo makkovamallinen kone, eihän tuossa on 36 tuo Steelis, että ne tehot loppuu. Puurunko menee tuosta niin 20 sentistä eteenpäin, niin sitten se rupeaa jo huutamahan kyllä niinku hoosiannaa tuo kone, että sen takia vähän niinku uutta sahaa, ja katsotaan nyt ensin vähän tätä Huskia tarkemmin, minkälainen värkki tämä Husqvarna on. Eli tämä on tosiaan Husqvarna 445E Series. Että mitä eroja tällä sitten on tuohon perinteiseen 445, että tuota, että ainakin tässä on tämä. Ketjun pikakiristys on tässä mallis. Ja olikohan tässä sitten jotakin muuta? En yhtäkkiä en kyllä muista, mutta tuo on tosiaan kätevä systeemi, tämä ketjun pikakiristys. Tuossa vain löyhdytä tähän ja sitten tuossa tuota kirissä tähän ja tässä rullasta. Ja 13 tuumainen laippa X-Forcen tuolla uudella laipalla ja X-Cutin ketjulla. Niin, tuossa näkyykö? Vähän vielä zoomattua, niin tuossa näkyy tuo yksi hammas tai tuo väli on tuossa kullattu. Se on sen X-Cutin niin sanottu tunnusmerkki. Ja tuota niin. Sitten tässä on nämä pikalukitteet, nämä kopan nämä kiinnikkeet, että siinä on hyvät ja huono puolet, että se on tietysti hyvä, että ei tarvitse noiden avaimien kanssa niin paljon säätää muuta kuin tuosta vain auki ja sillä selvä, mutta se on se taas, että ne on herkempiä menemään rikki, ne on aivan muovia, niin ne voi helposti siitä katketa, jos oikein vääntää auringossa UV-säteitä, niin siitä ne se helposti präksähtää poikki. Eikä ne nyt hetken aikaa mene, kun ei ylimääräisiä aukele. Niin jos se nyt siinä hetken menisi. Elikkä tässä on tosiaan 46 kuutiota, noin. Tarkka määrä taas on 45,7 vai 6 jompikumpi. Mutta pyörissä on 46 kuutiota ja 2,1 kilowattia. Ja sitten tuota niin. Sitten nuo on kans niin nuo nämä tankin korkit tuolla pikalukolla, että se on kans sellainen aivan mukava ominaisuus. Tässä on sitten taas se, että tämä on niinku yllättävän pitkä sitten tämä kierre tässä, että tuossa vertaa tuon Steelihinkin, niin se on vain puolikierrossa vähän vajaakin, se on heti auki, mutta tuossa saa vetää niinku useamman kierroksen ennen kuin tuo on auki tuon korkki. Joo, mitähän tässä vielä voisi kertoa?
Joo. Ei varmahan oikein paljon muuta. Voitaan siirtyä tuohon Steeliin. Joo, en mä nyt sitä oikein sen enempää keksi kerrottavaa. Katsotaan sitten tuohon Steeliin. Minkälainen värkki se sitten on. Se oli sen takia tuo merkki nyt vaihtuu, kun omasta mielestä Steelin isot saat on vain sellaisia kömpelöjä ja sellaisia, niin se on vähän sellaisia perusvikoja. Mutta nämä pienet saat on taas parempia, kun kuskilta on se 39, onkohan se 399 vai mikähän se malli olisi. Kolme. Joku kolme se oli, mutta en mä nyt justiin muista mikä se oli. Vai 4-3, ei kun mikä. En mä nyt yhtäkkiä muista mikä se oli, mutta se on taas niin painavaa, että se on se sama asia, että hommaako se tuollaisen ison sahan vai sellaisen, ettei siinä sitten. Joo, eli tosiaan Steelin 193 C, eli tässä on tuo käynnistystä helpottava mekanismi on se tässä. Tässä koneessa ja niin. Tankit on kans pikalukolla ja. Sitten tässä on 12 tuumaan laippa muistaakseni ja tässä on se 30 kuutiota. Pikkasen vajaa, mutta pyörissettynä se 30. Ja sitten sieltä löytyy sitten. Tässä ei ole mitään pikalukituksia, että tässä on aivan tavallinen tuo kiristyssydeemi ja kopanaukaisu, ettei. Ei mitään sen erikoisempia. Mutta tämä on tosiaan rankahommissa ja karsintahommissa, niin tämä on siinä. Siihen tämä on niinku tehty. Se on, kun tuo laipakin on niin lyhyt, ettei tuollakaan enää sitten. Ja niin. Se on viime keväänäkin mä kaadoin sellaisia suhteellisen suuria kuusia, minkä halakaasia rupesi luossa yli 30 senttiä, 35 senttiäkin jopa. Niin kyllä se nyt vielä meni, mutta kyllä terä käy kuumana, että se ei oo sitten mitään kauhean hyvää se jälääki. No joo, tuossa vähän jäi juttu kesken, kun tuossa oli vähän häiriötä, mutta niin. Joo, eipä näissä oikein muuta kerrottavaa oo, että 30-kuutioinen ja 46-kuutioinen. Joo, joskus olen nyt mettäs tuolla hussella nyt pääasiassa. Otetaan tämä tässä pois, kun tämä toi vähän niin tässä lisänä tuolla huskuvarna pääroolissa. Että jos tuolla nyt huskilla sen muutaman vuoden menis mettässä. Ja hyvin pelaa, ettei tulisi mitään ongelmia. Eiköhän se siitä rupia puu kaatumaan. Joo. Mutta ei mulla ei oikein tämän enempää näissä ole kerrottavaa, että palataan sitten ensi videoiden merkeissä ja katsotaan se. Tuossa luetaan se savotoinenkin taas olisi. Joo, no onko tuo lumikin nyt tuossa tuloa, että tuossa nyt aloitetaan nuo polttavuusavotat sun muut. Laitetaan sieltä sitten vähän videota tulemaan, että kuinka nämä mettäs pärjää. Joo, ei tämän kummempaa. Se on moro.